Ei tätä nyt päässytkö vähän matkaa Karsiasta, etteikö se olisiko joku 5 kilometriä maksimissa. Tähän on kato tuiskuttanut lunta, että tässä on varmaan reilu puoli metriä lunta ja liian painava pyörä se kaivaa tyhjää. Ei vaikuttaisi vaikka olisi nastarengastakaan, niin ei pääse. Ei saatako lähteä takaisin Karsian kautta ja mennä sitä päätietä 9.3.